Elikkä Arto Lauri, sulla on niinku tällainen yksi mahdollinen teoria, että miten tämä niinku Fukushiman ydinvoimala-onnettomuus on saanut alkunsa. Haluaisitko kertoa sen? Joo, siinä on semmoinen systeemi, että 2008 niin ydinvoimateollisuuden tämä uraanituotanto muuttui energianegatiiviseksi. Mm. Ja 2007, 4 kuukauden välein, tämä Venäjän Putin ilmoitti 3 kertaa, että Venäjä lakkaa tuottamasta uraania maailmalle, koska se on energianegatiivisen kannattamatonta. Mm. Ja 2008 lopussa kävi niin, että Putin löi hanat tukkoon ja se poisti 70% maailman uraanituotantossa kerralla. Mm. Ja Euroopassa ei ymmärretty sitä, että Putin on puhunut niin vakavissa tätä systeemiä. Ja siitä tuli semmoinen systeemi, että niin nämä uraanin käyttäjät olivat vain ihmiset, että mistä tehdään uraania. Mm. Areva ilmoitti, että heillä on räjähtäneet Sellafieldin ja Super Phoenixin ja Japanin syöttöreaktorin jäljiltä valtavat määrät tätä START-sopimuksissa ilijäänyttä uraanipolttoainetta. Siinä oli vain semmoinen vika, että siinä oli 3,5% tätä uraani-235 ja 6% plutoniumia. Mm. Henkenvaarallinen aine. Mutta tämä atomianne sanoi, että ei mitään, että kyllä se käy ja hyväksytettiin se IAA:lle. Ja sitten vietti valtava laivanlastillinen Japaniin sitä polttoainetta. Ja kaikki meni hyvin ensimmäisen vuoden. Mutta 2009 ladattiin koneisiin, 2010-2011 tultaessa näitä ruvettiin ajamaan revisioineita polttoaineilla ladatuja reaktoreita. Ja siinä vaiheessa, kun niitä ruvettiin aukaisemaan niitä reaktoreita, niin huomattiin, että se tuli kolminkertainen määrä sitä jälkilämpöä, höyryä, valtavat määrät energiaa sieltä. Niin, ja se ei mahtunut niihin alkuperäisiin driver- ja vetvel-tiloihin, missä se pitäisi normaalisti kuolentumaan. Ja sieltä ruvettiin ajamaan reaktoreita auki ja se puhallettiin suoraan ilmaa. Ja siitä tuli sitten semmoinen reaktio, että niin, näitä voimaloita ruvettiin aukaisemaan, revisio eteni, niin aina nousi Japanin ynäpuolella oleva tämä ionisaatiotaso ylöspäin. Sitten tämä NATO ja IAEA, mikä kontrolloi tätä yläilmakehän ionisaatiota, niin sinne tuli hälytys, että Japanin päällä säteilytaso on noussut valtavan paljon. Ja sen jälkeen ruvettiin vetämään Semtriderin kauhia määrä sitä uraanipaskaa sinne alas, että se säteilytaso nousi ihan räjähtämispisteeseen, ettei typpikehän räjähdä palaamaan. Se ei riittänyt. Siinä vaiheessa, kun huomaat, että se ei riittänyt, sitä ajettiin 2,5 päivää sen jälkeen, ennen Fukushimaa, niin ajettiin kiinalaisten ja venäläisten tietojen mukaan ajettiin Harpilla sinne. 1000 megawatin koneella ajettiin yläilmakehän valtavat määrät energiaa, mutta ne pöllö ei tajunnutkaan sitä, että sieltä ydinvoimalla tuleva se ionisaatiopilvi, niin se toimii niin kuin rautanaulana maaruttaen kaiken se energia maaperään. Mm. Ja sieltä se meni sinne kallioperähän. Se energia, kun se oli muutaman päivän mennyt, tai 2,5 päivää mennyt, niin sitten tämä maaperässä oli nämä kvartsikiteet, niin ne on piazzoaktiivisia. Ne rupeaa värähtelemään. Ja kun se rupeaa värähtelemään se kallioperä, niin silloin se muuttui epävakaaksi. Eli se tektoninen sauma, mikä on siellä Japanin alla, niin alkoi liikkua. Mm. Ja sitten tapahtui semmoinen systeemi, että tuo noin, niin se tektoninen sauma laukesi ja se synnytti sen hyökyaallon. Hyökyaalto tuli Fukushiman rantaha, katkasi sähkölinjat ja sitten se teki sen homman, että se esti myöskin tämän reaktorista tulevan jälkilämmön, oli revisiossa silloin. Se sanottiinkin suoraan. Niin se jälkilämmön pumppamisen mereen ja ne joudu vajaamaan sitä suoraan eetteriin entistä enemmän. Mm. Sitten tuli semmoinen ilmiö, että kun kuumaa höyryä ruvettiin jäämään ulospäin, niin se alkoi niin kuin hengittämään. Elikkä, ja se otti happia sinne sisälle ja kun siinä tuli happia, niin tuli vetypalo. Ja ensin sieltä räjähti reaktori numero 1. Sitten kului vuorokauden pari verran, mitä siis sit meni sitä aikaa, ja sitten räjähti tämä reaktori numero 3. Joo. Tässä vaiheessa tapahtui sitten semmoinen ilmiö, että kun se kallioperä se oli tektonisesti niinku aktiivinen jo, ja sieltä tuli kolauksia, kun ne atomivoimalat räjähti. Sehän oli 0,5 kilometrin patsas, mikä sieltä 3. läksi. Joo. Se antoi kauhea sykli sinne alakertaan, ja kun tuli lisää voimaa, niin siellä tapahtui sitten semmoinen ilmiö, että siellä Japanin 2 kilometrin syvyydessä on tätä metaanikaasuplatraattia, mikä jäämuodossa oleva metaani on. Ja se perustuu siihen painetasapainoon. Se on hyvin herkkä tasapaino. Se on 2 asteen lämpötila, missä se juuri pysyy kasassa. Tuli isku sinne ja siellä on ne reaktorin alla, kato, kun ne neutronivuot oli vuosikymmeniä mennyt, niin se on porannut säteilyerosioinut valtavan kauheat tunnelit sinne. Joka reaktori alla on sellainen putki suora sinne. Niin. No sinne putkeen tapahtui sitten sillä lailla, että se 4. reaktorin alla oleva metaaniklatraatti jää, niin se muuttui 160, siis tämä on Nils Axel Mörnerin niin esittämä
oppi, minkä mukaan mä tässä nyt etenin tässä hommassa, niin se muuttuu se metaniklaatraatti 168 kertaa tilavammaksi. Räjähtää ihan hetkessä. Ja se tulee aivan kosmisella nopeudella siihen säteilyerosion räjäyttämähän putkeen. Löi sen nelosreaktori, mikä oli pysäksissä, missä ei ollut uraania missään. Kaikki ihmetteli, miksi se räjähti. Sen kuvia ei näytetty ikään koskaan missä, eikä kerrottu, mitä se tapahtui. Ja mä olen nähnyt kuvaa, missä 14 metriä paksu se betoniseinämä on räjähtänyt. Se on niin kuin suora tullut leka sieltä maan sisältä. Se metaniklatraatti tuli kosmisella nopeudella, löi semmoinen niin kuin tikin liäki, semmoinen se sinisen kilometrin korkuus ja liäki sieltä suorassa reaktorin läpi. Ja siinä tapahtui sitten sillä lailla, että 15 minuuttia se löi se puolen kilometrin levyssä sen väylä sieltä läpi. Noiden voimaloitte alle, kato suoraan joka ainuvan päätä. Ja kakkosreaktori, mikä oli sitten seuraavana vuorossa, niin 15 minuuttia tästä, kun se kolmonen lensi ilmaa, niin sitten se löi vaurioita siihen kakkosreaktoriin. Ja sitten räjähti kakkosreaktorikin päälle. Ja se koko ketju meni niin kuin tällä systeemillä. Ja nyt on semmoinen systeemi, että joka ainoa maapallolla, missä ollaan esimerkiksi niin Olkiluorossa, niin siellä joka puolella on noin 600 metrin syvyydessä, niin alkaa tämä epävakaa metaniklatraatti, ja se on noin kilometrin paksuinen aine siellä. Ja Saksa, mikä tajusi tämä homma ensimmäisenä, niin annoi heti paniikkihälytyksen, heilo sammumattomat reaktorit, heti 9 reaktoria alas, katsotaan, että saadaan niitä enää sammumaan, kokeili sitä, ja ne tajusivat sitä systeemiä, että niitä ei missään tapauksessa enää voida käyttää, ei mitään, siellä on se metaniklatraatti holvannut se systeemi, sieltä alkaa räjähtelemään ne reaktorit. Joo. Sitten siellä on mennyt Amerikassa 10 reaktoria, Kanarassa sieltä on mennyt, Ranskassa tällä hetkellä kulma savuttaa 2 reaktoria. Sitten joka puolella maailma niin tämä sama ongelman kanssa. Mulla on sellainen kysymys, että kertoisit sä, että mikä on HARP? HARP on käytännössä mikroaaltouuni, mikä lähettää niin mikroaaltotaajuuksia. Tämä oli se nyt alte 3 MHz, semmoista samaa mitä meidän mikroaaltouunissa on. Kato. Joo. HARPin perusidea on aika yksinkertainen, eli se on niin mikroaaltouuni aukasta ovi seljällä, se ajetaan kaikki eetteriin. Se on semmoinen antennijärjestelmä, se on 3 kilometriä × 3 kilometriä kokoinen semmoinen antennijärjestelmä, missä saadaan semmoisia erilaisia keilasuuntimia aikaiseksi. Okei, okay. Ja mistä sitä niin ohjaillaan? Se on suoraan siis, lähin on Norjassa, NATO-alaisuudessa, niitä on Jenkeissä, niitä on 2 kappaletta, ja sitten on Venäjällä on 2-3 kappaletta, niitä on niin maailmassa, Saksassa muistaakseni on 1, niitä on pisin pitki siellä. Ja HARPin tarkoitus on yksinkertaisesti semmoinen systeemi, että siltä saadaan esimerkiksi, jos meillä on ydinvoimalassa tulee säteilyonissa tai pilvi, niin se uhkaa jonkun kaupunkin päälle mennä. Niin siitä HARPilla voidaan kuumentaa se yläilmakehän 10 kilometrin korkeuden 1200-1500, jolla se hajotetaan se ionisaatioplasma. Ja siellä pystytään myöskin ohjaamaan sitten näitä ionisaatiopilviä, että mihin ne menee, kun ne uhkailla suurempi kaupunki. Ja sitten HARPilla pystytään myöskin tekemään tarvittaessa keinotekoisia sateita. Joo. Sillä voidaan esimerkiksi Fukushiman aikana, niin sanoit, että siellä oli 2-3 päivää satoi koko ajan, kun HARP teki keinotekoista sadetta, katsot, että se puhdistaa se ilmakehä, se ionisaatio alaspäin. Joo. Ja sitten kontrolloidaan näitä suihkuvirtauksia ja kaikki tämmöisiä systeemeitä, eli siihen liittyy. Mutta HARPin tehtävä on juuri nimenomaan se ikään kuin manualisoida sitä, mitä sentrailauksella. Se on vahvistaa sentrailauksen toimintaa. Joo, mutta mikä se käytännössä, minkälainen laite se on? Onko se niinku... Se on radiolähetin siis. Se on radiolähetin. Ja onko se jossain tuolla ylhäällä niinku kertaa, onko se vähän niinku satelliitti? Ei, se on maanperässä. Eli esimerkiksi Alaskahan tehtiin, amerikkalaiset tekivät siellä valtavan kauhi tämmöinen kaasukenttä, mikä koko se kaasukentän kaikki energiat niin valjastetaan muistaakseni 1000 megawatin HARPin käyttämiseen. Ahaa, okei. Eli se vaatii hirvittävän kauheat energiamäärät ja ne on yleensäkin semmoisia, siis aivan järjettömän kauheita lähettimiä. Tämä tuli, puhutaan semmoista käsitteestä kuin venäläinen tikka, kun ne ensimmäisen kerran tuossa Vironrannikossa rupesivat tekemään näitä systeemejä. Ja mä olen nähnyt niin sitä, se oli Jimissä, kun näytettiin, kun selitettiin sitä, että ensimmäisen kerran ruvettiin näitä säämanipuloituja näitä tekemään. Ahaa. Eli se on puhdas sotalaite. Just. Ja kuka tämän laitteen on niin kehittänyt? Sitä on sanottu, että se perustuu jo aikanaan, Tesla on kehitellyt näitä ensimmäisiä alkeita siihen systeemiin. Aivan. Keinotekoinen, ukkoinen hallinta. Sanoitte, että nyt esimerkiksi amerikkalaiset manipuloivat sillä, että pystytään pyörämyrskyn suuntimia muuttamaan. Ja sanoitte, että esimerkiksi tämä mikä hyökkäsi tänne amerikkalaisen pyörämyrskyn, että se oli niin kuin ikään kuin venäläiset, kiinalaiset olisivat hyökännyt sääaseella Amerikan kimppuun. Ja Amerikka teki omia HARPista torjuoksesta sitä systeemiä. Ja nythän puhutaan, että Suomenkin ollaan jo HARP-homma. Ahaa, eli HARP ei ole siis, se ei ole niinku yksi niinku laite vielä olemassa, vaan yksi kappale, vaan niinku eri mailla on oma.
tällainen harppijärjestelmä. Se on ase. Se on nimenomaan semmoinen ase, mistä suunnitella sitä, että ikään kuin korvaa jossain vaiheessa ydinpommia. Eli ase, mitä voidaan käyttää, vaikka ei ole sotatilata. Aivan. Jenkit esimerkiksi tällä hetkellä ne ryöstää naapurimaita se harpilla esimerkiksi sateenpistoja. Just. Ja pystyykö tällä harpilla, niin pystyykö sillä aiheuttamaan esimerkiksi maanjäristyksiä? Joo, siis tämä on niinku ihan, siis juuri niin kuin sanoisin, Fukushimassa tapahtui juuri tämä oleellinen, että harpilla tehtiin se maanjäristys. Ja se on kiinalaiset ja venäläiset sanovat, että he mittasivat 2,5 vuorokautta ennen kuin sieltä alkoi maa liikkumaan niistä harppipommitusta. Ja ne, sitä on täällä netissä paljon sanottu, että jenki hyökkäsivät niin kuin silmittömästi suoraan Japanin vasta sen takia, että Japani ei suostunut johonkin valuuttajärjestelmään mukaan. Aivan. Mutta tämä juuri nimenomaan, mikä siinä on, mikä tässä mun jutussa on niin kuin se pointti, niin on juuri se nimenomaan, että harppia käytettiin käskystä torjuaksi sitä kohonnutta säteriönisaatiota. Aivan. Elikkä huomakkaan tuosta, eli siinä on juuri tämmöinen tulkintaero, ja pojat ei niin kuin tajunnut tätä systeemiä, eli kokonaisuudessa se, mistä tämä ilmakehän muuttuminen rautanaoloksi säteionisaatiosta, se muuttuu semmoitteeksi, että niin se on pari henkäys semmoista ilman, niin sä kuolet siihen. Se polttaa sinut keuhkot. Mä olen ollut Olkiluorossa näkemässä, kun satapäiset lintuparvet tulevat ydinvoimalan päälle ja vetävät siihen poistosavupipun päälle ja puuttava savuavina koppuroina siihen pihalle. Joo. Vartijat tulee noukkimaan pois, alkaa koskea, ne on radioaktiivisia. Aivan. Selvä. Se on näin konkreettinen. Joo. Okei, no kiitoksia. Joo.